Esittele Makita akkupistosahan DJV181. Pistosaha on erittäin monikäyttöinen työkalu, koska laajasta terävalikoimasta löytyvät terät puun, metallin ja monen muunkin materiaalin sahaamiseen. Tämä malli on suorarunkoinen, jota arvostavat esimerkiksi kalusteasentajat, koska sahaus tapahtuu usein nurjalta puolelta. Siisteen sahausjälki, kun syntyy lähes aina toiselle puolelle. Kone on varustettu hiiliharjattomalla moottorilla. Hiiliharjattoman moottorin etuja ovat pienempi virrankulutus ja siten pidempi käyttöaika latausta kohden sekä pienempi ja kevyempi moottorin koko. Koneessa on 3 heiluritoimintoa. Mitä enemmän heiluria, sitä nopeampi sahaus, mutta repivämpi sahausjälki koneen puolelle. Portaattomalla kierrosluvun säädöllä asetetaan kierrosluku sopivaksi esimerkiksi metallia työstettäessä. Sahassa on kätevä terän pikakiinnitys, joka avattaessa työntää terän ulos. Muovinen pohjalevy kannattaa pitää aina paikalla, kun sahataan naarmuuntuvia materiaaleja. Sahausta helpottaa myös automaattinen purunpuhallus, joka pitää sahauslinjan puhtaana pölystä. Koneen turvakytkin toimii siten, että ensiksi painetaan lukon kuvaa, joka sytyttää valon. Tämän jälkeen painetaan virtakytkintä. Jos virtakytkintä ei paineta 10 sekunnin kuluessa, pitää lukon kuvaa painaa uudestaan. Kone sammuu painettaessa kumpaa tahansa kytkintä. Koneessa on madallettu tyhjäkäynti ja täysi kierrosluku saavutetaan, kun työstäminen aloitetaan.